Oi aamukin. Oi ja nyt mennään taas ja... Aha, ei oo Jaria vielä näkynyt. Katsotaan, mä tämmösen pilluhuiskuttimen otan tästä ja... Täällä on vähän pöyhittävä, pölyä löytyy kyllä. Sinäkin siitä ja... Noin, ja Jari ei vielä näy, no... nyt kuuluu ja näkyy. Tervehdys. No niin. Pitkästä aikaa taas mökillä. No, vittu, minkä volttitilauksen sä oot vittu tehnyt? Juu, varoppas, siinä on vähän särkyvää tavaraa. No, selvä. No niin, otetaan tästä viinat. Mä tuossa join kotona. No et kai sitä matkan varrella vittu juonut. No, voi helvetti sun kanssa. No. Katos, kuinka paljon mä join. Voi helvetti sun kanssa. Nyt mä enemmänkin meni paskaksi nää kive. No niin, tehdään maahan reikä. Pysyis nyt siinä. No niin. Jaha, no se meni paskaksi. Seuraava. No sekin meni ja... No niin. Laitetaan pipo tohon vähän. No voi vittu. No perkele vasara. Ei tästä tuu yhtään mitään. Jari, mä haen tämmösen... Mä poraan maahan reikiä. Mä varastan tämmöset kärryt täältä. Noin. Siihen kärryyn noin hevosenkengään, noin ja... No ja pullot siihen ja... Noin kengät siihen, noin. 1, 2, 3. Noin, nyt on nätti. Mikäs tää paketti, voitaisko jo... Varovasti sen kanssa, tuos tänne, se pitää ottaa tuohon. Okei. Tehdään kivistä ensin tämmönen... Noniin. Oma kokoelma, semmonen korokepaikkasia. Noin, se siihen vielä, noin. Pysyykö... No, minä haen tämmöstä... mälliliimaa taas, jos sitä auttais. Noniin. Noin, ja mälliä siihen ja... Siihen vähän mälliä. Siihen mälliä ja... Noin, joko Jari nyt pysy. Noniin, eiks näytäkin hyvältä? Juu, nyt on hyvä. Ahotas, mä sain idea. Koristellaan sitä vähän kukkasilla. Noniin. Joko nyt näyttää? Ei näytä hyvältä. Ja tosiaan käytetään liimaa siihenkin, jos sitä koko purkkiliimaa, noin. Sit sä voi vaan pudottaa ne siihen. Noin. Teleporttamaan. No niin, ja nyt varovasti. Ootas nyt, kun mä rupesin imuroimaan nyt ensin sillä alueella. Noniin. Noniin, mikä siinä on? Ja Jari, tuu pitää porttia auki. No mä tulen täältä saatana, niin tule sit jo. Noniin. No, paketti edessä. Milläs vittu mä tää ratkotaan? No koitas peruuttaa takas. Juu. Noin. Noin, sitten tappia ja... Noniin. Mä pumppaan vähän. Vannas mennä vaan. 1, 2, kolin 4. 1, 2, kolin 4. 1, 2, kolin 4. Nyt vielä hiukan. Noin, nyt op. Noin. Sitä laskee. Noin, hyvä. Noniin. Kelas nyt sitten. Niin mä sain idean, mutta mä tuun pitää nyt portteissa nää toimii nyt. Pysykää. Pysykää vitun portit. Noniin. No, voi mikä siinä on portti nyt? Toimin nyt. Koita työntää nyt, no nyt varovasti. Noniin. Ei. No voi helvetti portit teidän kanssa. No niin nyt sitten. Toimikaa. Ei tästä ole yhtään mitään sanoa mun sanoneeni. Odotas hetki, mä sain idea. Otas täältä lasten rattaat ja... Panna se siihen. Noin, nekin on naapurit varustettu kärry. Noniin. Sitten... Onpas nää portit kyllä vittumaiset. Näitäkin... Joskus huomata uudet portit. No. Vittu mä oon oikein tappia. Nyt tää menee liukumäki. Noniin. Ja sitten työntää ylös ja... Olipas raskas, tappi siihen, noin. Noniin. Ja nyt saa... Kiska se köydestä. Noin, tule paketti. Nonni, saa paskoi senkin. Noniin, siihen meni sun abstrakti puutarhat taiteessa. No vittu. No, mä sain idean, no niin, nyt pumpataan ja tehdään ja käännetään ja väännetään ja tehdään. Noniin. Noin. No. Noin, pistä pystyy se muuten. Noniin. Noin. Jos se menee pystysuuntaan päin. Noin, siihen, tollain.
Ootas, otas lapio käteen. No mä otan... No Mä niin. otan sorkkaraudan. Noniin. Avataan tää paketti. Noin. No sieltä tule nyt. Tule. Noin. Se meni sinne. Tuota ylhäältä. Sinäkin siitä. Sitten vielä täältä sivulta, noin. No niin, nyt sitten. Noin, sit vaan niitä olja. No niin, se vielä nää styroksit vielä. Toivi ensin ja sitten... sä oot Voltin kautta tilannut Asmartista jonkun tontun vai? Joo, helvetin iso paketti, mutta pieni tonttu. No, se pukki sulle antaa varmasti, sitä on monen pojan lykkinyt. No niin, viedään sitä tonne. No, ei se nyt tollakaan voi olla, no anna. Näpitin. Ei saakeli. No niin, sinne. Okei. Juu, vie vaan. No, selvä, viedään sit. No se saa olla siinä sit kukkasten päällä, noin. Nyt. Pysyykö? No kyllä se Oi, perkele. No niin, siinä meni sun 5 tonnin tonttus. Voi helvet. Mitäs me nyt tehdään? Hei, mä saan idea. Okei. No sen aikaa mä katsoin, jos mä saan nää jotenkin palaset yhteen. No niin, mä toin sulle paskasementtiä. No niin, nyt voit paskalla sit ruveta liimailemaan. Mälli paskasementtiä. No niin, siihen ja... Palaset siihen, ja noin. seuraava ja... Siitä ja... Lisää paskaa ja... No siihen paskaa ja tuohon paskaa ja... Se paska siihen ja... Se paska tohon ja... Paska siihen ja... Noin ja... No niin, Jari, mä tuun täältä näin tämmösen... Mä ostin tän mökkinaapurit äsken. En lupannut palauttaa takas. No niin. Sementtiin paskaa tulee lisää, no niin. 1 ja 2 ja 3 ja 4. Noin. Sitten saat lisää. Kyllä se on yhtään sisällä. Noin vielä. No. Ootko sä kunnossa? Olipas pyörähdys. Nyt mä nyt vie sinne. Hetkinen, viedäs tämä. Tiedä mitä nyt pitäis tehdä. No, mä tein sieltä mällisementtiin nyt sit. Noin, nyt mä sain, mä voin polkasta tätä sulle, noniin. Noin, kallista tulee paskaa, noin. Taas seuraava paska, noin. No ja mälli lentää ja... Noin, paskaa lisää, noin. Ja siihen ja... Ja sit vähän maaliin. No niin, nyt tulee hieno fursuitti kyllä pihaan. Tommonen tontun pää. No niin, eiks se ookin hieno? Joo, sit tulee oikein helvetin hieno. Yes, me tehtiin se. Yes. Oh. Oi vittu. Nonni, nyt saatiin sitä paskaa päälle. Voi vitun paskat. Ei päästä liikkumaan edes. Oi paska.